Okei, mutta iltapäivän meitä on tosi pieni porukka, ei se haittaa edelleenkään. Mennään sillä, mitä meitä on poiminut tuosta päivän teemoista. Tämä tuli Tinalta toive, että sen Ruotsin seminaarin inspiroimana, eikö niin, vai olenko väärässä? Eikä siinä mitään, tämä on tosi mainio ja haasteellinen tehtävä. Meillä on 3 varttia aikaa ja pyritään luomaan jollakin tapaa. Meillä on tuossa tuommoista paperia ja kyniä, niin malleja. Mä oon laittanut me pitkään jumpattiin sitä, miten tämän työskentelyn voisi toteuttaa, mutta päädyttiin siihen, että tehdään niin kuin mahdollisimman vapaasti. Että ei lähdetä tekemään tiukkoja raameja tähän, ettei rajoittaa sitä ajattelua. Tehdään pienet ryhmät, 3-4 hengen ryhmät, joissa pyritään luomaan tällainen malli, jossa tämä oppiminen olisi tällaista yhteisöllistä. Ja mä laitoin tuollaisia ilmiöitä, kun täällä on ollut ilmiöpedagogista puhetta, niin ilmiöaiheita, joita on ollut Otava-opistolla ja jokunen näistä ainakin viimeinen ollut Kulkurissakin, niin voi poimia niistä teeman ja miettiä, että kenelle, mitä ja miten järjestäisi oppimista niin, että se on yhteisöllistä. Ja nyt mä haluaisin ajatella niin, että tämän päivän teemojen mukaan, ja niin, ja sitten toi vielä, että miten ja mitä sillä voitaisiin saavuttaa, että mitä etuja siitä olisi. Ja nyt aamupäivän teema oli jotenkin toi oppimisen ilo, että miten niin kuin koulu vie sen oppimisen ilon pois, niin koitaan nyt palauttaa se näissä malleissa, se oppimisen ilo siihen malliin. Ja sitten sen lisäksi otetaan niitä isoja unelmia ja sitten ehkä pieniä kokeiluja. Et kun meillä on 3 varttia aikaa tehdä malli, oikeasti 3 vartissa on aika haastavaa tehdä kovin syvää mallia, että siihen ehtii piirtää hahmottelemaan sitä, mitä se on. Sitten sen lisäksi mä toivoisin jotenkin tähän iltapäivän, nyt tähän viimeiseen puristukseen, tähän aikaan kaikki alkaa olla kohtuu puhki, mutta koitetaan työskennellä silleen, että kun järjestetään tulevaisuusverstaita, tämmöisen voisi tehdä vaikka koko päivän aikana, mutta nyt on vähän aikaa, niin koitetaan niin kuin ajatella, unelmoida, ajatella luovasti ja ehkä unohtaa ne arkirealiteetit. Se, niin kuin sä sanoit, Tina sanoi aamulla, että meillä ei ehkä riitä se, että meillä tulee niin kuin pieni tällainen asennemuutos kouluihin ja ruvetaan tekemään vähän eri tavalla, vaan tarvitaan niin kuin rakennemuutoksia, tosi isoja muutoksia, niin samaan aikaan musta voisi unohtaa ne, nyt kun lähtee näitä malleja tekemään, niin unohtaa realismin siinä suhteessa, että meillä on joku laki tai meillä on joku tehtävä tai meillä ei ole rahaa tai mitä muuta. Et todellisuudessahan mä en näkisi esimerkiksi sitä, että kouluille melkein jokaisella Suomen koululla mä voisin väittää, olisi rahaa hankkia laitteet, joita pystyisi järkevästi. 10 iPadia ei maksa, tai 10 Android-tablettia, sellaista kuin se Jurtmanin Mikololin maksaa ehkä 200 € kappale ilman alvia. Niin oikeasti se ei enää ole niin kuin pienellekä koululla. Voi olla puhtaasti rahakysymys. Et jostakin sellainen raha, vaikka niin kuin sponsorina voi sellaisen rahan saada jostakin, jos se olisi niin kuin laillisesti mahdollista. Mutta unohdetaan, niin kuin koitetaan unohtaa ne sellaiset, että näin ei voi tehdä koskaan näin, vaan lähdetään tekemään niin kuin unelmamallia siitä, mitä parhaimmilla olisi. Te voitte itse valita kohderyhmän aiheen. Jos nuo aiheet ei kelpaa, valitkaa ryhmässä joku muu aihe. Ja sitten tämmöisenä bonuksena, kun täällä on myös eri suunnista tulleita ihmisiä, niin musta olisi kiva miettiä myös sitä, että minkälainen malli sen pitäisi olla, että opettajat voisivat oppia yhteisöllisesti näiden tämän uuden tavan mukaisesti toimimaan niissä kouluissa ja opettamaan eri tavalla. Ryhmä 1, tehtävänanto oli laaja ja avoin, mutta onneksi meillä oli tehtävänantaja ryhmässä mukana, niin meillä oli sillä tavalla päästi vauhti. Okei, siis yhteisöllistä toimintamallia tässä haettiin ja nopeastihan tässä nyt etäosallistujat on paremmassa asemassa, koska ne saa zoomatun näkymän tästä näin, että te muut ette oikein enää, jos te tulee eturiviin, mutta täällä me nyt löydettiin nämä toimijat, siellä on kouluyhdistykset, yhdistysverkostot, harrastukset, kodit, museot, yritykset. Ja siinä niin kuin mietittiin pitkään, että millä tavoin me nyt saadaan näitä, mitä linkkejä löytyy, kaikilta löytyy esimerkkejä omasta elämästä, kokemuksia, että miten nämä toimii. Mutta lopulta sitten me ikään kuin tarrattiin siihen, että millä me saataisiin, että okei, keksitään jotain mielekkäästä tekemistä näiden kanssa yhdessä, joku win-win-tilanne, että museo ja koulu molemmat saa jotain siitä yhteistoiminnasta, niin siihen tarvitaan joku henkilö, jonka tehtävä on ikään kuin olla näiden ihmisten kanssa ja pitää niin kuin pyörät rasvattuina. Ja sitten
sitten jotenkin ikään kuin me vähän niin kuin urauduttiin siihen niin kuin fyysisiin tiloihin, että itse asiassa muutetaan se koulun tekninen tila tämmöiseksi Fab Labiksi. Ja siellä sitten yritykset saa tulla tekemään niiden tuotekehityksen 3D-prototyyppien printtejä ja lapset voisivat tehdä ne 3D-mallien siistimiset ja printtaukset ja tälleen, ihan hyvää harjoitusta. Tai galleriatila on se sitten koulussa tai museossa tai nuorisotalolla, mutta se on niin kuin yhteiskäytössä. Siellä on ne koululaisten jutut ja siellä on museon näytöksiä ja niin kuin vierastaiteilijoita, vierasnäyttelyitä ja näin. Että saadaan nämä kaikki ikään kuin toimimaan yhteen. Mediatuotanto oli tuolla kolmas tuommoinen, todettiin, että se yhdistää nämä kaikki. Näillä kaikilla toimijoilla on tarvetta tehdä tällaista, ja miksei niitä kannattaisi tehdä sitten samassa tilassa, hyödyntäen samoja välineitä, mutta myöskin sille saadaan se lisäarvo siitä, että me ollaan pöhisemmässä siellä samoissa tiloissa, samoihin aikoihin, hyvin erinäköisten ihmisten kanssa. Et mallia nyt voi hakea, näitä nyt on Suomessakin toteutettu, että joku vaikka Espoon Inno Omnia nyt hyvänä esimerkkinä yritys- ja AMK-tasopuolella. Mutta niin, sieltä nyt tunnistettiin, että tarvitsisi niin kuin tilasuunnitteluun vähän uutta meininkiä. Avainasemassa on se, että jos on se kylän paras kahviautomaatti tai barista, jonka ympärillä se koko homma sitten käytännössä rakentuu, koska sinne ihmiset tulee. Ja ne vanhemmatkin tulee matkalla töistä kotiin, ne käy pysähtyä siellä galleriassa, jos siellä on se paikkakunnan paras kahvi. Mutta että erinäköisiä yhteisöfasilitaattoreita tai verkostofasilitaattoreita sinne sitten jollain tavalla tarvittaisiin tätä hommaa pyörittämään ja edistämään ja näin. Mut siinä oli nyt mun tiivistelmä. Haluatko se Jere täydentää? Täydennän ihan yhden asian, mikä oli musta mainio nosto, joka tulin mukaan, niin tässä koulun roolia myös haettiin, jossa oli, mikä oli musta mielenkiintoinen ajatus, oli se, että kun nämä yhdistykset ja kaikki muut tuottaa valtavan, siellä voi olla vaikkapa partiossa tuli esimerkkinä, joku voi oppilaskoulusta olla tuottajana tämmöisessä valtavassa massatapahtumassa, Jamboreeksi nimi on, niin että miten koulu voisi olla se, joka reflektoi sitä siinä tapahtunutta oppimista esimerkiksi, että koulun rooli olisikin tämmöinen oppimisen reflektoija ja sen ehkä todistaja, joka niin kuin antaa todistukset, että sä oot partiossa tehnyt tosi makea jutu ja hyväksi lukee sen ja todistaa sen myös sitten jatkossa, että susta voi tulla hyvä tapahtumatuottaja. Okei, ryhmä numero 2, kiitos. Okei, meillä oli enemmän keskustelua kuin ehkä sitten tämä konkreettinen malli sitten tästä jotenkin valmistui, mutta me mietittiin kyllä niin kuin opettajia, että miten me saataisiin nämä opettajat innostumaan siitä niin kuin yhteisöllisestä oppimisesta, että mitä siihen niin kuin tarvittaisiin ja miten me sitä rakennettaisiin, että kaikki opettajat olisivat niin kuin itse vapaaehtoisesti haluaisivat lähteä tämmöiseen niin kuin yhteisölliseen oppimisen projektiin mukaan. Ja sitten me mietittiin sitä, että pitäisi rikkoa näitä kuntarajoja, tuolla on toi kunta 1, kunta 2 ja niin edelleen. Ja sitten mietittiin sitä, että otettiin tuolta toi teema oppimisen ajattelu, niin sitten pitäisi pystyä heittämään tämmöiseen niin kuin virtuaalifestariportaaliin tai johonkin tämmöiseen, että mulla olisi nyt tämmöinen ajatus. Ja sitten olisi niillä opettajilla semmoinen niin kuin viikko tai joku semmoinen aika yhdessä miettiä ja tehdä se niin kuin suunnitelma siitä, että miten tämmöistä aihetta nyt oikein opetettaisiin. Ja sitten ne niin kuin yhdessä suunnittelee sitä ja miettii niitä, jakaa sitä osaamista, että kuka tietää välineistä, kuka tietää mistäkin ja sitten ne tekee sen suunnitelman yhdessä. Ja sitten tässä on tämmöinen hirveä palkinto, olisi sitten tämä. Itse asiassa se, mistä me puhuttiin, oli se, mitä säkin nostit esiin, on tämä opettajien syyllistäminen, että siitä pitäisi päästä kyllä pois. Että mäkin olen niin kuin itse asiassa nyt tässä viimeisen puolen vuoden aikana havahtunut siihen, kun on kuullut opettajien sanomaa, että kun pelottaa. Ja mä jäin pohtimaan sitä tosi paljon, että ne on kuitenkin niin kuin saanut sen koulutuksen ja ne on niin kuin pitkään ollut jo siellä koulussa ja sitten tuleekin tämmöinen tilanne, että pelottaa. Niin eihän se olekaan enää mikään asennekysymys, vaan se on kysymys niin kuin epävarmuudesta, jota jonkun pitäisi niin kuin tukea ja jonkun pitäisi niin kuin poistaa sitä epävarmuuden tilaa eikä niin kuin syyllistää sitä opettajaa siitä, että nyt et niin kuin hallitse näitä uusia välineitä. Et se olisi niin kuin se, millä niin kuin päästäisiin ehkä mahdollisesti kiinni tähän, että
tulisi tätä yhteisöllistä oppimista enemmän. Ja sitten me mietittiin, että tulisi tämmöinen niin kuin oppilaiden vaihtopäivä tai opettajien vaihtopäivä. Eikä niin kuin opettaja pääseekin johonkin ihan toiseen kouluun katsomaan, että mitä siellä toimitaan, että täällä niin kuin on tehty tämmöisiä juttuja. Tai sitten se voisi mennä opettamaan ihan semmoisia oppilaita, jotka on jo niin kuin aika pitkällä siinä. Tai että olisi tämmöinen niin kuin tulisi tämmöinen erilainen miljöö, että pääsisi pois niinku siitä omasta niinku, epävarmuuden tilastaan jonnekin tilaan, missä saisikin kokea olevansa ihan varma. Ja voisi olla jonkun semmoisen niinku kollegan kanssa siellä yhdessä opettamassa, jolla olisi niinku jo aika pitkällä tämä, ja ottaisivat tämän, sitten, tämän saman mallin. Ja sitten jakaisivat myöskin tuolla virtuaalifestaritilassa niinku niitä kokemuksia siitä, että mikä meni pieleen tai eikä mennyt pieleen tai onnistuko hyvin. Tämmöinen me keksittiin. Haluaisiko ryhmä vähän kommentoida? Me annetaan nyt suorita aaltoja todella. Ryhmä numero 3. Mä koneen käyttäjä. Onko se nyt väkeä alettu? Joo, on. Joo, nyt päivittää. Jos sä oot koneen käyttäjä, oot sä puhuit? No, tätähän varmaan vähän se käyttänyt. No, me päätettiin tehdä digitaalisesti tämä, koska se oli päivän teema ja jätettiin old school meiningit pois. Ja koska olemme äidinkielen opettajia, niin teemme modernin runon tästä. Ole hyvä. Meitä aluksi puhututtiin just semmoinen, että miten yritykset ja työelämä voitaisiin tuoda niin kuin lähemmäksi koulua, ja sieltä nousi muun muassa toi TET, eli miten sen saisi niin kuin jotenkin vähän syvemmin hyötykäyttöön, kun tuntuu, että se jää helposti semmoiseksi pintaraapasuksi, että oppilaat menee sinne täyttämään niitä Alepan hyllyjä ja sitten siitä tehdään se joku A4 ja sitten ne jää pöytälaatikkoon, mutta että miten tämä voisi jotenkin niin kuin syventää oppilaiden käsitystä työelämästä ja mitä polkua joku on päätynyt tiettyyn tehtävään, tiettyyn yritykseen tai tiettyyn järjestöön, ja että niin kuin näitä tarinoita voitaisiin tehdä siellä niin kuin näkyväksi ja oppilaille tiettäväksi. Opot ja opet tietysti liittyy tähän näin, unelmointi liittyy tähän, ja nimenomaan ehkä just tätä yläkouluosastoa tämä nyt on, vaikka tietysti pohja voidaan tehdä hyvinkin siellä alakoulun puolella. Tämä on niin kuin mitä suurimmassa määrin myös ilmiöoppimista, että miettii, että se voisi olla sellainen lukuvuoden tai peräti parinkin mittainen, missä niin kuin ilmiötä työelämä niin kuin lähestytään eri näkökulmista, että oppilaat haluamastaan suunnasta sitä katsoa ja tutkia ja jakaa nimenomaan toisille sitä, mitä ovat saaneet selville ja mitä ovat kokeneet siellä TETissä ja muutenkin. Jatkapa sen välillä. No niin, eli tavallaan tässä ideana on se, että kun me puhutaan tulevaisuuden taidoista, niin tavallaan tämä tulevaisuusnäkökulma olisi tässä työelämässä ja työelämäharjoittelussa myös mukana, koska se on aika tärkeää. Miten me ratkaistaan tämä ongelma on tietysti se, että tehdään tämmöinen palvelu, jossa oppilaat voivat kertoa omista työkokemuksistaan, johon pääsevät yritykset, jotka voivat tarjota työpalveluja ja jossa niin kuin kehä laajenee. Vanhemmat voivat seurata, mitä oikeastaan täällä työelämäharjoittelussa tapahtuu. Eli näkyväksi tekeminen. Tähän asti päästiin, ehkä jäi vähän vajaksi. Haluatko täydentää? Teemu. No ei mulla mitään järkevää sanottavaa tähän, mutta kiinnostavalla tavalla niin kuin samoja teemoja, mitä tässä näkyy, ykkös- ja kakkosryhmä, niin jotenkin niin kuin lähestyttiin sitä myös. Ja sitten ehkä tämmöisenä, mistä pikkasen puhuttiin tuossa lopuksi ja itse sitä vähän miettiin, ja teillähän oli tämä ajatus siitä, että miten opettajat vois mennä tutustua toisiin kouluihin tai työpaikkoihin, niin kuin opettajien TET ja vähän niin kuin tämmöisenä ensimmäinen steppin, että olisiko se, auttaisiko se niin kuin opettajien niin kuin kehittää omaa ajattelua ja näkee jotain niin kuin uusia mahdollisuuksia, sitten se sieltä voisi niin kuin mennä osaksi sitä opetusta. Helsingissä tämä on ainakin mahdollista. Täällä on vielä tämä verkkoryhmä. Joo, eli tämä verkkoryhmä, ja siis Jere, sun sähköpostiin on tullut kaaviokuva. Eli jos sen pystyy avaamaan siitä, niin tämä selostus täältä verkosta.
Eli täällä on Inkeri Viskari tehnyt yksinään, nyt tämä verkos, kun muita ei ole, niin ilmiöaiheena tieto ja taito. Aikuiskoulutuksen, jossa itse työskentelen, tavoitteena on yhdistää tieto ja taito, eli viedä teoria käytäntöön. Ja aikuiskoulutuksessa ollaan tienhaarassa, miten parhaiten voitaisiin vastata tietoyhteiskunnan ja ylipäätään yhteiskunnan vaatimuksiin IT-taitojen säpäkästä käytöstä, kun kyseessä opiskelijoina saattavat olla jopa syrjäytymisen vaaravyöhykkeellä olevat aikuiset. Resurssien allokointi myös haastaa perinteisen top-bottom-opetuksen, tosin tietoa tulee aina olla ennen kuin se taidoksi muuttuu. Niinpä onkin aika karua niputtaa kaikki opetus samalla nippusiteillä samaan pöydänjalkaan. Puhutaan sitten perusopetuksesta tai spesifistä aikuiskoulutuksesta ilmiönä. Vertaa laki terveydenhuollon ammattihenkilöistä. Anyway, käytetään tiedonhakua luotettavista lähteistä, yhteisöllistä kirjoittamista, hangout on area, WhatsAppia, haastattelua. Tietoa tuotetaan kuunnelma, video, haastattelu, tieto puretaan paneelikeskustelussa, arvioinnissa mietitään, miten eri näkökulmat tulivat esille, hoitotyö, yhteiskunnallinen eettisyys ja arvot. Ja Kooste Hangouts on eriin ja sieltä katsottavissa voidaan näyttää työpaikoilla ja viedään koulutusta myös työssäoppimisen ympäristöön.